Tässä videolla näette moderaattorin. Ja tossa se on. Oot tällä hetkellä moderaattorin, sen nimi on Davidos. Se on tällä hetkellä se vaihtoehtoinen äsken. Katsokaa blogin sisässä. Katsokaa vaikka Google Plusasta kuva. Siellä on laittanut siitä, kun siinä on se merkki ja sit siinä lukee just nothing. Niin, yritetään voittaa. No, saadaanko vielä? Veikkaan, ei. Jos ei tiedä. Ei saatu. Nyt mä en tiedä mitä mä tässä videossa teen, mutta ensin David on tossa. Moderaattori. Sitten siellä on joku toinen random tyyppi. No niin, nyt katsokaa. Minkä tekstit edestä? Siinä on just nothing. Niin, sinne näette moderaattori. No, surusta kuuluu ääniä, mä oon mulla tällä hetkellä eikäs muuta. No, mun nimi on, jos haluatte nähdä Just Nothing tyypin, niin tulkaa. Mä oon LTGT. No ei mulla varmaan tässä muuta ois. Että moro. Ei vielä. Mä näytän teille yhden maan. Tulkaa käymään siellä. Se on Super Games. Alussa on 2 osaa Super Games. Tästä tulee mun Tokenmaa. Siis. Ja niin. Näitä jos käymme, mä oon vetänyt nää läpi. Aika moni muukin on vetänyt nää läpi. Ei mikään mahdottomuus. No, niin. Ei mulla tossa muuten. Tää on katsotaan teille. Mitäs muuta? Moro.